Uusi kausi taas alussa. Yksi 0-0 kausi. Kausi lopettaa eka peli. Minä suoraan siihen. Keskius eka peli. Disney Kevin Lehtinen. Urille Pauli Tangoi. Seppäsari Eriksson Kallio. Kärsinen Rose Oscar. Sale Ozolin. Kuuset tästä raiti kontaa peräs yhtiö. Nyt kun pärjät antelun uudet pelaajat. Se häke mua itse vielä yksi edelleen. Yksi tahti on kuusi kolmoor. Karstee. Kasta raiti leiliin. Ei mitään paras alku tälle kaudelle. Mitä se rupeaa? Kyllä. Jos se pinto on 8 kuukautta sivussa. Reidi. Hän on eka se Colorado. Ensimmäinen kierto varaus Atlantaa. Mä se on se sarja on melkein. Se on sinne joskuuteen. Chicago vastassa. Kaksi Sunday, joka maali sille. Hansi, Grinsen. Ozolin, Seisnamme ja Kammer, Seisnamme, Seis. Kaksi Samunertoa, Siirenen tarvin peliä. Selänne teki hattutontu alaheilija vastaan. Tomas Kaserina kohdistaa sivussa. Edmonton vastassa. Hitman ja kahtia. Juonettu alkan tämä kausi. Joon siirää, Salinen siirää. Ei viisi. Se ei ole edelleen se mun palkata sitä päälaatikeraa, sitä huomioon. Kaikki muka pyytää liikaa. Nolla. Yksi viisastia. Yksi semisra modaale. Sanjay Donovan Donova. Kostelleri tuolla kiireinen päivän pelissä. Patrick Kuo tuolla 8 päivän pelissä. Anaheim vastassa. 3-2 voitto, Tauri Mika voitto. Ozolin, Toivu, Oile, Tassio ja Saule. Jaroslav Lenska sai Bluesia, London Wilson Tampaa. Tällä Helmut Tassio, Mäskeä, Vigne, Demitra. Lanskoa. Se on
Kyllä. Kolme tasapeli, Myrrä, Odoni, Suosturni. Eriksson Tankaan perä, Petrovicki. Sona Petrovicki. Uskukkoon. 2-0 voitto. Sekkertari on viikki maalin, koska Sekkertari ei saa omaa maali. Marjana pelas 0 peli. Ja sitten 6-1 tappio. Rangers. 4-3 voitto. Kankaan perässä Andrei. Osonen, Veit, Liiri, Brynien, Kallio. Kiitros. 4-4 tasapeli. Ennen Kellimä, Kauli, Primo, Kedoro, Sankei, Viki, Pärskinen, Erdinen. Henrik Pesterkari 3 kuukautta sivussa. Ei alkanut sen NHL-ura mitenkään parhaita. Pierre listalle. Ja sitten nostetaan joku hiekkäitä ylös. Markus Nilsson on kehittynyt hyvin. Siellä on pari ihan lupaavaa pelaajaa tuolla reserveissä, pitää vielä kehittyä. Mike Pesa täällä 5 metrin pelissä. Are Retke 4 viikkoa sivussa. Kyllä hauskuta 300 maalia täysin. Hänellä on terviä 16 kuukautta sivussa. Aivotärähdys. Andreas Tasko ei 500 peliä täysin. Posten. 25 murraa. Ruri. Korrena 3 päivää kyllä. Että se on parempi sentterillä. Mä en siis on tuo maalivahti yhdessä. Viisper pääsee yhdessä. Jodorovin maali pusti 5 peliä. Adam Routtava 1000 pelissä. Los Angeles. 4-2 tappio. Erisi Jaanov. Nidin Alfredson, Viki Alfredson, Alfredson. Alfredson teki hattukäyntiin meitä vastaan. Norjana palas täysillä harjoituksia. Meillä on ollut 6-7 kuukautta kyllä. Norjana on kohta takaisin. Patrick Marlo on 9 kuukautta kyllä. Tämä on tulokastaukkoa. Nashville. Mikka Harkkan tahti. Lepolski, Koivu, Soropain, Pesolikki, Vaskuri. Periaat, Murraus, Märe. Kyllä.
löytyy Facebook Daarstan peliä. Adam 600 Siirin Herran pelissä. Norjan kunnossa. Luther lähtee takaisin reserveihin. Riisen on maalitukki 5 peliä. Osta päivässä käydään sivussa. Istur. 3-4 tappio. Simeera on 5 noin. Van Junte, Sale ja Francis Sisli. Löytyy 7-9 peliä. Ryan Lee liikkuu kohta sivusta. Niedermayer saa siirren ja tarjaa pelin käy. Mike Pesa liikkuu sivusta. Washington. 4-1 voitto. Sankan perää Kasparaiti, Jaan, Lehtinen, Pärskinen. Kehitystä sen kantaa tapahtumaan. Roman Hamrille kuukauden pelaaja. Martin Brodeur kuukauden maalivahti. Siellä on viimeisiä divisioona. 11 konferenssi. Karsinas ensimmäinen liike. Pierre Turgeon nostaa maalipörssiä vastaamansa. Ehkä ties missä on muuten kohdalla. No, mutta ei toki. Turgeon johtaa myös pistepörssiä. Tämä missä välillä tekee noin. Onko se helppo korjaa? Tämä on suurilla eniten voittaa. Eli pelaa vielä. Roderilla paras maalikeskiarvo ja torjuntaprosentti. Eniten nolla pelaaja. Suur hakikuinen otkuus ja Richter on pelannut eniten. Siirrytä vaan silmiksi näitä silmiksiä, joka siellä on pari viime kappalaa todella hyvä. Löytyy syöttöputki 2. Johto ei ole tyytyväinen tähän kauteen, että kokonaisuudella on. Nyt jos on rahaa palkata sitten päävalmiiksi, niin voisi mennä paha. Kymmenen tahtia tiimistöitä. Kasparaitis, Roos, Tante, Tampaan perää Samsona. Johdasti 4-1 osa-äärellä. Ja sitten lähti tiimi. Samsona on Kutsinski, Samsona on Soka ja Kässä. Tässä oli Kässä, Samsona on Holmström, Morgan. Koivupäivässä päivää sivussa. Kumminen pitäisi 4 syöttöä meitä vastaan. Samson on teki 4+2. Tällä syöttää ylös. Ne on antanut, mitä on takaisin ylös. Tässä pärjää Mäntillä on kohtaa kertynyt. Ante ei ole. Philadelphia 1-0 voitto Moodyn maalin takia. 2-0 peli. Dallas 1-1 tasapeli. Kallio ja Manelus maalin takia. Uusi Aalen 600 pistettä täyteen.
Hollywoodin keskeisesti kahdeksan peliä. Varrauksessa on 800 peliä täyteen. Todd Sintamur 600 pistettä. Martin Brodeur saa 400 pelissä. Ron Francis 1250 pelissä. Ron Saari keskeisesti kahdeksan peliä. Clark Viilen 300 sivussa. Jodorovin 12 peliä. Tonsarin kiekkokuski kaksi. Kajen Kristi Sikako, Artur Sirkä Tiimittiä. Vancouver. 3-0 voitto. Osoin myös omassa kaulussa. Lorenalle 0-4. Boris Tillman 8 kuukautta sivussa. Kolkori. 4-1 voitto. Disney Lehtinen, Dubuis, Mieston Mudin. Teo Flöörikola 750 poliisi. Amrisen pistoputki 12 peliä. Pistoputki 9 peliä. Federovin pistoputki 2. Toivo on kohta kunnossa. Glenn Murray 500 peliä täysiä. Hämäräisen pistokeski 13 peliä ja keskitetty 10 peliä. Koivu on kunnossa. Neljä voittoa. Sale Vitmus, Nikolisi Jastri, Nilsson Tankeri, Forsberg, Koivu Forsberg. Andrelikin pistäputki 14 peliä ja keskiputki 11 peliä. Mäti Sisteri näyttäisi 5 peliä. Forsberg teki 7 vuoden jatkosopimuksen Philadelphiaan. Aaron Vartia, 5 minuutin varaa kustinteluja. Tii Konovaltsuk ja Markus Kristoffersson oikealle siirrettyä. Toronto. 1-0 tappia ja Thornton ainoa maalintekijä. Montreal. 2 voittoa, Leclerc, Koivu, Lehtinen. Andrelikin pisteytti ja tavallisesti keskipuski 2 vihreä. Pari ja päivästä päivää sivistöä. Ottava. 3-0 tappia. Vren, Posteri, Hope. Kärkkinen päivästä päivää sivussa. Igor Ulanov ja 5 kierroksen varaus Philadelphiaa. Marek Postnik 6 kierroksen varaus ja Maxim Pechin oikeudet Philadelphiaa.
lui. Siis aiottaa kiireen epäräämpöä liikkeä. Oksia sun parempi sensorille. Matti Schneider tuolla teknikasemmin viitantin liikkeelle. Siis Saimo tuolla kiireen epäräämpöä liikkeä. Montreal. Kattas tasapeli. Schneiderin liikkeelle. Hyvä osoitus. Torsten tai Siirenne takana pelissä. Kärkkinen taas täysillä harjoittelemaan. Keskitahdasi Kärkkinen. Jäkker Sipora, toinen Sipora. Ja Kim Kamitsin oikeudet Pampaa. Jean Gagnon ja Andrei Kruusin oikeudet saat lyhyisiä. Suomen päivästä päivää sivussa. Tämä puolustaja ylös. Tuukka Mäntylä pääsee ylös. Sääntelee. Neljä yksi voitto. Lindgren, Ozolen, Koivu, Vihmi, Talee. Luis Richards on 5 kuukautta sivussa. Kärkinen nyt kunnossa. Hän on seuraavan alle siellä ylhäällä sitten. Nyt tietysti. Kuusi Trifli, Trifli, Pons, Vihli, Kuus. Sergen Jönsson, Keto Tenkko. Rastin täällä kiirellä tähän peliä. Kiisrois. Kolme tasapeli, Lehtinen, Bolsar, Vihli, Tomani, Kelly. Andrei Kovalenko saa viidennen sarjan pelissä. Red Hall Kuukauden pelaaja meni negaatio Kuukauden maalivahti. Ja kolmantena divisioona 18. konferenssissa, jolla on nostu pusotuspelipaikalle 16. liuta. Tämä kuukka se meni ihan hyvin. Red Hall johtaa maalipörssiä, Turja on pistepörssiä. Epäisellä osuudella ja palolla eniten voittoja. Palolla paras maalikeskiarvo, passiivilla paras torjuntaprosentti. Rodierilla eniten nolla pelejä. Osuus ja suuret pelanne eniten. Voitto, Vihmi Ozolin, joka oli Lehtinen Lehtinen, Tehti. Tuukka Mäntylä, 6 päivää sivussa. Säde pelastaa se ylös.
Posso fare con me più bene. Non so come se si può fare la scopa alle comunque coperturno. Ora mi sono curato,
Jag har haft frukost. Päät yhdistää kolme kuukautta. Järkeä Fjodoro 500 tietojen töitä. Tuhlaa salleen palaparja pystyy. Kiinni. Neljä kaksi voittoa. Kuusi Samsono. Keskeen tankei. Johnson kankaan perä. Kiitnyt päivässä päivää sivussa. Näytelmässä pelasi tasaisen. Saan purkepaa 600 peliä. Nyt Ronnin 750. Detroit. Kolme tappia. Nyt sen näissä oli Marsan. Jeda on Dominic Kelly, osallis viisi. Kengelit ja sitä päävalmentaja vaihtoa. Thomas Tapperille 3 vuoden jatkosopimus 7 miljoonaa. Tomsar sai 500 peliä täyteen. Ei sääntele. 3-2 voitto. Pelasille eka NHL-maali. Koivu 5-7-otti. Play. Ketterpä hypää vihdoin harjoituksia. Radoslav Hedlund Washingtoneen. Jonas Hedlund St. Louisiin. Sano Donald Platinen ja tämän pelissä, että on muuten rikkas maskittu. Kurssin päävalmat ovat tuolla hellittää. Markus Ragnarsson ja 6. kierroksen varaus Atlantaa. Donald Brassard ja David Kotti Postuksonen. Stefan Kvintaa Pikakoa. Petteri Nummelin Tampaa. Nummelin on 95-56 kaudella pelannut viime pelkoilla. Sillä on ottava. Kun lukee Pikakon listoa. Sanahin. 0-0 tasapeli. Näitä ei enää näe. Torrella pelas 0-peli tavoitun pelkoon. Fredrik Modin päivästä päivää sivistä. Ja on päätettävä jo. Toni ja Alfred on Brasilien samalla pelissä. Sitten nyt palas harjoituksiin. Tahulla. Kolme kattaa. Pelissä. Ihmet, emitrat, osat, eritse. Jos on parempi lehti, minä. Forstari sai 500 syötteitä eritse. Rob Niedermayer 800 kuukautta syntyttä. Ostan maalitutki 5 peliä. Sitten on kohta kunnossa. Nyt nyt on nyt kunnossa.
sen tänne ylös, niin saatte koko ajan tippuu sen mukaan. Tää kuului. 4-3 tappia. Ruskin, Sanke, Vitsi. River, Bright, Vitsi. Idea on kohta kyllä. Kalei paastaa sillä harjoittelemaan. Escaper, Jeromis, Jassi. Marte Scott, Tero Kings. Marte Scott, Niedermayer. Rukes, Nathan Pero. Päästes, Marian Hossa. Best Role Model, Mario Lemieux. Liime Sami Salo. Rokes Koulinti Pete Davis Thor. Rokiu Mustard to Play for Truth El Floride. Vastille. 3-3 tasapen Lehtinen Metalski. Marha Puseet Vastoen Koulinti. Elämässä hakkisen tulee Hotsonia vastaan. Olen kohta kuulossa. Esitystä tapahtuu. Arjan Hossa kuukauden pelaaja Dominic Hasek kuukauden maali vasti. Ollaan kolmanteen divisioona. 8. konferenssi. 18. liigas. Pudotuspelipaikasta taistellaan. Seth Rolli ottaa maalipörstiä. Scott Comey pistä pörstiä. Elämme toisena. Chris Osgoodilla eniten voittoja. Talolla paras maalikeskiarvo. Raderilla paras torjuntaprosentti. Raderille Osgoodilla eniten nolla pelejä. Oskuut on pelannut eniten. Chicago 4-3 tappia. Hanzus, Ozonius, Astrid, Strinson, Petra, Big Sanchez. Sanchez ja Tuotosta on vasta 10 maalia pakoa. Patrick Huo 8 päivää sivussa. Porrasi jo viideoksi piti kovin tyytyvää. Mudin on kunnossa ja Saleekin on melkein kunnossa. Yksi pelaajat on kohta reisissä seutunut. Tuossa on Saleen kunnossa. Hyvä. Edmonton 5-4 voitto, Kaperle, Vitli, Vitli, Siire, Kallu ja Pampu, Koivu, Rahunet ja Peter Pusek ratkaa hiekkoilu. Koivu 5 päivää sivussa. Peter Pari palaa täysillä harjoittelemaan. Kiitu erinä syöstä, kun kahdeksan peliä. Samoin Brownikin. Että ei ole kohta kunnossa. Frank Kukupera, Atlanta, Uusiaano, Chicago.
Oruta. Yksi kolme tappia. Kupina, putkaajien peis, kludili. Suojelijan sijastus 9 peliä. Siis Saimon 13 kuukautta sivussa. Roomikin sijastus 9 peliä. Sitten päivän kohta kuulussa. Roomikin sijastus 2. Koivun kohta kunnossa ja sitten päivän kuulussa. Nolla voitto.
Eriksen aina maalintekijä. Norren alle nolla peli. Matthew Barnaby pelaa viiden ja tarvitsee heikkoa. Tämä on oikeastaan rintamuuttava 750. On Van Dijkstra kahdeksanneta. Anaheim. Eli Edsvoi. Se on viisi. Viisi patatulia. Pääsinä kauna. Finlia viidennen kierrokseen varaus Nashville, Lee Sorokan, Jengen Jodorov, Tampaa. Nyt Petan, mistä puhti kaksi. Las Rokiseen 500 maalia töiseen. Vancouver 3-2 voitto, Tallio, Vitli, Lumma, Linden ja Sauli. Järkeen Jönsson 500 peliä töitä. Penäntöön syöttöpuistu 8 peliä. Tomi Albeliin 6. kerran varaus tiimittyy. Alexander Harisonov ja Robert Demme Nashville. Highlander. 2-4 tappio. Rohkin Eriksson varada. Walter Pärkin. Muuten kohta kunnossa. Niklas Lidström 3 kuukautta sivussa. Selänteen sijasta pysty kaskes Koivuun kunnossa. Siinit. 4-2 voittoa. Samson on Nilsson Numminen. Nilsson Sale Osonen. Entinen köytälasku itse yhden osakannan paljonsa. Pierre Bourdon kuukauden pelaaja, myös Richter kuukauden maalivahti. Kolmantaan divisioona. Kahdeksantena konferenssi. Seitsemäntenä toista viiva. Se paljon johtaa maalipörssiä.
Eikö selvästi? 39 on maali ja sitten seuraavalla on 28. Kim Fines johtaa pistettyä. Tasajassa ei huutu ikuun pistettyä. Tämä Turso johtaa pistettyä. Senätellä niitä syöttöjä. Roderillä niitä voittoja. Red Dawson paras maalikeskiarvo ja torjuntaprosentti. Siis Offuudilla niitä nollapelejä. Roder pelannut niitä. Mihin oli tässä taas välillä tekee? Nyt mä saadaan lopettaa tällä kertaa tähän. Kiitos, että katsoin ja nähdään taas.